Okei, moi. Choo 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 Charles. Uusi kauhupeli, jota kaikki pelaa YouTubessa. Olihan se pakko itsekin kokeilla. Jonkin sortin kauhupeli ilmeisesti kyseessä. Tässä ajellaan junalla ja ammutaan konekiväärillä ja tää on kuulemma ihan hirvittävä. En tiedä sen enempää. Siis kaikenlaisia pelejä kyllä keksitään. Ihan loistavaa niinku. Hei, me tehdään nyt juna, joka on hämähäkki. Kyllä. Hyvä idea. Kiitos. Joulubonus on tulossa hänelle ilmeisesti. Mennään kurkkaan. Kuka hirveä peli tää on? Tervetuloa mukaan. The Choo Choo Charles. Since we last spoke, but something has happened at the mines I've been supervising. No, trust me. You'll want to make time for this. You're looking for something big to keep your museum in business. Well, there's something big on that island. Real big. So many friends. And even my own son are still out there. If anyone can bring this thing down, it's you. It'll be the biggest attraction your city's ever seen. And you can help it all land. Yes, meet me on the docks at sunset. I hope you're pidän ready kiinni, että se irtoo, perha. Ai ai. What a lovely creature I have over there. Oh, shit. Yes, sir. They call him Charles. Half train, half giga spider from hell. We've been planning his... Puoliksi juna, puoliksi kikahämähäkki. Helvetistä. Just a few people to meet, places to see. Simple errands, you know. Ai, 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 ai. Gigahämähäkki helvetistä, joo, kyllä. Stay close. Charles isn't the only thing to fear around here. Okei, no mitäs muita pelkoja täällä sitten on? Voiko joku kertoa mulle? Mitäs itemeitä mulla täällä nyt on? Interact with items. Oh yes, I would like to interact with items. Sensitivityä ihan pikkusen pienemmälle. Olisiko toi hyvä? On huomattavasti parempi. Aika nopsa oli toi 100. Peli ei ois vielä alkanut ja mä oon jo jumissa tässä. Mihin mä hyppäsin parrun päälle? Hehe. I can't get the fuck out of here. Mä menen tänne junaan. Oh yeah. Look to aim. Use your action input to fire. Guns will get brief jammed for overuse. All guns have infinity ammo. New guns can be earned in missions. Okei, tällä varmastikin sitten ammuskellaan Charlesia. Kun mä pääsen tästä irti jotenkin. Hyi helvetti, mistä sinä siihen ilmestyit? Well, the exterior is a little rough, but everything looks to be intact. Kiva. That gun you were looking at wasn't on here when I was evacuated from the island, but it sure looks fun to use. We can light up Charles with it and take him down before he even sees us coming. Okay. Are you ready to take this thing for a spin? Eiköhän mennä sitten. Yeah, baby! We're coming for you, Charles! Mitäs tästä tapahtuu? Mä en oo sitten yhtään hajua. Kun Charles, you bitch! Mitä ihmettä? No niin, my gun is jammed. My gun is jammed. Damn, boy! Mitä tuossa tapahtui? Pääsinkö mä pois täältä? Tietenkin, koska tää on open world.
This isn't how things were supposed to end. I thought we could still fight like the old days. Yes, sir. Niinku mä vaan niinku huvittaa tää Giga Spider from Hell. Okei, okay. Yes I will. Joo. Sori nyt, mutta tää on tota... Oh no. Oh no. Mulla on tämmönen juna ja Charlesilla on tommonen juna. Okei, okay, siis nytkö mä menen tällä junalla niinku johonkin? Täytyy ilmeisesti tankata tätä junaa. Tää on kyllä niinkun, kyllä tää tavallaan on jotenkin kuumottava, mutta en mä... Ei hitto. Mikäs leiri tämä on? Joo, ei kun kato, siinä oli tommonen. Mitä nämä on? Okei. Okay. Mä sain hirvittävän kasan reppuja. Miten mä pystyn hyödyntämään niitä? Scraps. Metal scrap when you upgrade your train. Okei, okay. Täytyy käyttää siis noita, joo, blueprinttejä. Speed level. Damage level. Kyllä me nyt armoria tehdään. Armoria tehdään vähän. Joo, kyllä. Hyvä. Harjoitellaan. Choo choo Charles, missä sä olet? Siinä tyhmä juna. Junahämähäkki vai hämähäkkijuna? Puoliksi juna, puoliksi hämähäkki. Si. Ei oo totta. Pitäis mennä tänne. Hei. Mä oon nyt menossa tonne. Weapon mission, required mission. Voitais nyt kokeilla tämmönen optional mission myös, koska tota... Tässä on vähän nyt hakemista vielä, ettei mennä nyt heti kuolemaan mihinkään. Satanan Charles on jossain. Where are you, Charles? Where are you, Charles? Moro. Eugene told us we'd have a newcomer soon. I suppose that would be... Oh yeah, I am the one. Okay, kyllä, se olen minä. There's some metal scrap. Scrap metal in the balcony room my house that you could use to repair and upgrade your train. Joo, kiitos. And although the balcony is right behind me, I'll just mark it on your map anyway. As a side note, talk to anyone around here and they'll do whatever they can to help. Anyone not wearing a mask, that is. Check out the balcony and take what luck with everything. Kiitos. Olipas ystävällistä. Harvemmin kun peleissä joku on tollain, niin... Hetkinen. Palkkon ylle täytyis mennä. Täältä, no niin. Tietysti hyvä. Oho! Mikäs tämä on? We've been waiting as patiently as we can, but the past few days have been chaotic to say at least. Charles has been more aggressive lately. Choo-choo, Charles. Siis ai että mä nautin, nää on helppoja tehtäviä kyllä, ihanaa. Make some upgrades. Oh yes, kiitos, kyllä varmasti teen. Train health. Otetaan se nyt tappiin, speediä, damakee, noin. Kyllä vaan, sitten meillä on, seuraavaksi on... Place waypoint, noniin. Place waypoint, ollaan ihan suoraan tuossa edessä, mutta ei se mitään, tehdään nyt waypointti silti. Juu. Mä unohdan kyllä sen Charlesin, kun sehän tulee siis tässäkin tapauksessa todennäköisesti aina takaa, kun meillähän nyt ei oo kun tää pyssy tässä takana. Jos typerää, jos se tulisi tästä edestä. Okei. Okay.
Mitäs täällä on? Look, kid. I know you're supposed to be some fancy pants monster hunter, but you can't earn my respect without making yourself useful. One of Warren's got some lock picks, but I don't know how to use. Here, take them. If you can get that chest open, you'll earn my respect. And I might just give you some scraps to help improve your... Kun on scrap-kauppa. Okei, okay, täällä on nyt joku chesti, mikä mun pitää avata niinkö. Toperi siitä. Scraps. There are some scraps. Jäijä, missä se on? Onko täällä on? Joo, täällä on joku tämmönen. Fuck. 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 No tää on hankalaa. Mitä ihmettä? Yes. Critical item acquired. Return to Daryl to complete the mission. Mission, complete your mission. Return to Daryl. Daryl. Well, fancy fingers here got the chest unlocked. What is wrong with your shoulders, man? Are you some kind of fucking robot? Se on robotti. Mikä sun käsiä vaiva? Katon nyt tossa noin. En tiedä. Choo-choo Charles. Sitä mä tässä vähän odottelen, koska tulee choo-choo Charles. Noin, nyt se on. Ja se on niinku tässä heti. Nykyään nyt junalla on hyvä tämmönen matka mennä, sehän on selvä homma. Moro. The Monster Hunter has arrived, I see. The Monster Hunter has arrived, I see. This is no ordinary hunt, mind you. We've already tried fighting Charles, but he retreats into the wilderness if he is sufficiently harmed. We believe there may be a way to get Charles to commit to a mortal battle, however. Dispersed around the island are three eggs, locked in the island's three primary mines. Our theory is that putting these eggs in the temple at the center of the island will provoke Charles into a fight to the death. Unfortunately, the mining company owner, Warren Charles III, has placed armed guards inside each mine to protect the eggs. There's an egg in the mine just down the rail. Here's the key to the mine. I've marked the entrance on your map. Thanks. Kuulostaa erinomaiselta kerta kaikkiaan. The mob is hiding an important egg in the shelter. No mä en sinä auta muuta kuin mennä. What can you do? What can you do? Päivitetään vähän jo oho. Joo, se ottaa aina enemmän ja enemmän. 300 metriä moikkuu. Ei näy Charlesia. Tääkin on vähän huono kun... Musta tuntuu, että nyt se tulee tuolta. Ai vittu, toi on raaka. Tai tee jotain, mitä vittu. Hei, älä tuhoa sitä junaa, Pina. What the fuck is happening? Help me! Derailed. Respawn a train. Okei. Okay. Mä en tiedä, mitä mä tein tossa väärin, mutta... Okei, okay, mulla on nyt vähän heikohko junatilanne, mutta ei se mitään. Mitähän tuossa niinku tapahtuu äsken? Mulla on niinku mitään ajuu. Mulla on niinku mitään ajuu.
Hei. Mä voin jättää tän nyt tähän ja juosta tonne. Ei oo pitkä matka onneksi. Miksi mä käytin ne mun kaikki scrapsit siihen? Okei, okay, this is a scary place. While mining in the forest tunnel, we broke through a wall into a large cavern. There's something strange here and we don't know what it is. We're requesting that Mr. Warren visit the northern mine site at his earliest convenience to give us further instruction. Ivan. Lean to spy on enemies. Okei, miten toi hyödyttää mitään? Mitä on tämmönen? Taas tämmönen, voi. Hui! Fuck! Hui! Vaikeet. En ota mitään riskiä ottaa tässä. Fuck! Täytyy vaan antaa me kohdalle. Eiks niin? Jumalauta, ja siitä viimeisestä kiinni. Eipä nyt. Yay! Green paint can. Siis ihan oikeesti. Tappelinko mä nyt ton kanssa niinku sen takia, että mä saan vihreätä maalia? Come on! Täällä on scrappeja. Scrapit maistuu aina. Ilmeisesti siis täällä on jotain... Enemies! No täällä varmaan. Oh man. Oh yeah. Who's that? Fuck! Helvetti, mikä perkele! Mikä perkele sinä olet? Respawn at train. Oh, for fuck's sake. Come on! Tuo oli kuumottavan näköinen toi kaveri. Säikähdin vähän niin kuin oikeesti. Nolla scraps, koska mä joudun nyt meneen kaikki ne läpi uudestaan, voi. What? Niin, nyt saatiin se napattua se muna sieltä ja nyt mennään sitten eteenpäin. Ja lujaa. Kuumottava pikku kakkiainen oli tuo tyyppi kyllä. Hetkinen. Miksi toi on kiinni? Pugi. Noin, mut mulla on nyt se. Okei, mulla on nyt toi. Mitäs nyt sit pitää tehdä? The mob is hiding and important. Ja siis mun pitää päästä tonne junaan takaisin. Mitä tää nyt bugaa? Hei. Nyt pitää kyllä lopettaa tää tähän, koska tää pukaa nyt jotain tää peli ja mä en pääse pihalle täältä. Mun täytyy vähän selvittää tätä, mutta mä teen tän. Tää on aika lyhyt peli, niin palataan seuraavassa jaksossa.